Hei lapset! Hei Cutie-Pie! Oletteko valmiita musiikin tuntiin? Jee! Arvaatteko mistä tänään puhutaan? No? Vitun ärsyttävästä meloonista. Jaa! Ko, älä ota kokaia. Kaikki mukaan. Ko. Nyt lähtee, te. Lähtee. Haista vittu, haista äiti. Koko on suklaata ja loko ei oo mitään. Vittu mä estän sinut. Voisit tehdä muutakin kuin vaan puhua paskaa. Joo, ymmärsin. Olet vitun nolo. Toi ei oo hauska, kun sun pää on noin iso. Sä vihat mua. Olenko vai tyhmä? Sun ääni on niin kauhea vai mitä vittu toi jo? Tää on ystävä. Ei vitussa. Entäs sitten 6-9 sateenkaari M? Tämän varmaan tunnette. Ette jaksa ääntä kuunnella, joten minä työnnän se helvettiin. Ko. Älä ota kokaiinia. Ko. Nyt lähtee. Haista isä vittu, haista äiti myös. Haistakaa kaikki, jota rakastan, haista sinä. Itken, ei kiinnostaa. Olen äitisi nytten, saatanan pieni ämmä. Minä sanon kaiken, en mene vittuun. Se on niin ilja, sun isä pukee huonosti. Äiti luulee olevan hyvin älykäs, mutta oikeesti se on nuori ja tyhmä. Ha, minä sanon. Minä en ole räppäri, vitun nörtti. Ha, sä olet vauvapaskaa. Mä opetan sua, vauva ämmä. Okei. Nyt lähtee. Jippi. Suoraan sen silmään. Ja vielä juuri sen 6-9. A on apina, B on banaani ja C on seksi satana perkele. Sateenkaari M, hiukset paskana. Hän on sekaisin ja haluaa tapella. Älä katso pinkkiä, äläkä itke. Jos teet niin, olet vitun tyhmä. Ko. Älä ota kokaiinia. Ko. Nyt lähtee. Koko ei tiedä mitään. Okei. Miljardi näyttökertaa. Vauvat katsoo tätä, kun äiti nukkuu. Tämä paska opettaa vauvoja tilaamaan kanavan, jotta he saisivat lisää faneja. 3-vuotiaatkin sanovat vanhemmilleen, että voiko tilata tämä kanava, jotta koko velo saisi ison lapsiarmeijan, jotka rökittää aikuisia vaan isosti turpaan. 6-9, sä ehkä voitit tämän sodan. Minä haastan sut Lego-taisteluun. Juuri sinä, sateenkaari M. Miksi sitä kutsutaan 6-9?